Edustaja Halla-aho. Niin, arvoisa herra puhemies, viitaten tähän Helsingin Sanomien uutiseen siitä, että Helsingin kaupunki on ottamassa käyttöön niin sanottua nimetöntä työnhakua, jossa työnhakijan taustatiedot säilyvät piilossa aina mahdolliseen haastattelukutsuun asti. Helsingin kaupunki on vedonnut hollantilaisiin ja ruotsalaisiin esimerkkeihin tällaisista käytännöistä. Kuitenkin ruotsalaiset ja hollantilaiset lehtitiedot kertovat, että sikäläisten tutkimusten mukaan nimetön työnhaku ei millään tavalla vaikuttanut tai parantanut maahanmuuttajien mahdollisuutta saada työtä. Työnantajan asenteet ovat todennäköisesti aivan liian helppo selitys maahanmuuttajien tai tiettyjen maahanmuuttajaryhmien huikealle työttömyysasteelle. Todennäköisempi selitys on se, että näitä ihmisiltä vain keskimääräistä useammin puuttuu niitä ominaisuuksia, jotka ovat suomalaisessa yhteiskunnassa tarpeellisia tai välttämättömiä työllistymiseksi.